olen verisuonikirurgi Satasairaalassa ja toimen kuvaan kuuluu leikkaussalitoimintaa, poliklinikkatoimintaa ja osastokiertoja ja osastopotilaista huolehtimista. Työpäivä vaihtelee sen mukaan, missä sijoituksessa milloinkin on. Eli leikkaussalissa tehdään laajasti erilaisia verisuonikirurgisia toimenpiteitä. On isompia aortaleikkauksia ja sitten pienempää esimerkiksi fistelikirurgiaa. Ja osastolla mietitään leikattujen potilaiden jatkoasioita ja myös päivystyksestä tulleiden potilaiden jatkohoitoa. Ja sitten poliklinikalla arvioidaan sitten lähetteellä saapuvia potilaita ja ajoittain myös kontrolliin saapuvia potilaita. Verisuonikirurgialla leikkauksissa usein yhdistetään endovaskulaarinen hoito, eli suoneen sisäinen hoito ja avokirurgia yhdistelmäleikkauksessa niin, että potilas pääsisi mahdollisimman pienellä toimenpiteellä ja saisi kuitenkin mahdollisimman suuren hyödyn. Työssä parasta on se, että saa tehdä yhteistyötä ja näkee sen, että potilaat saa hyödyn siitä tehtävästä hoidosta. Ja kirurgiassa se on tosi tärkeää ja verisuonikirurgiassa sen useimmiten sen hyödyn näkee vielä hyvin nopeasti, että se on hieno asia tässä verisuonikirurgian puolella. Tänne Satasairaalaan kannattaa tulla töihin, sillä täällä on hyvät mahdollisuudet vaikuttaa omaan työnkuvaansa ja helppoa tehdä hyvää työtä potilaiden parhaaksi. Satasairaala on sopivan iso sairaala, että täällä on paljon erilaisia toimenpiteitä, vaativia toimenpiteitä ja hyvin laajasti erilaista toimintaa. Ja sopivan pieni siinä mielessä, että ihmiset tulee tutuiksi ja pystytään tekemään yhteistyötä hyvin helposti. Satakunnassa etäisyydet on maltillisia ja asuminen on edullista verrattuna moneen muuhun isoon kaupunkiin. Täällä on myös luonto lähellä ja hyvin erilaista harrastusmahdollisuutta. Verisuonikirurgialla töitä on paljon ja on tärkeää, että vapaa-aika on rentouttavaa ja pääsee hyvin myös irtaantumaan siitä vaativasta työstä. Ja itsellä tärkeitä on muun muassa miniatyyrimaalaus ja rumpujen soitto ja ulkoilua perheen kanssa. Tule meille parantamaan meidän entisestään hyvää tiimiä.